Okay, peeps, let's do this. Lyijykynä omalla tekstillä. Nice. Sitten meillä on tässä pinssi. Anteeksi, ei ole pinssi. Siinä on avaimenperä ja se on korkinavaaja. Läpimitta, noin about 5 senttiä. Sitten oli pinssi, 35 milliä. Olisiko se järkevämpi näyttää näin. Pinssi 25 mm. Oletteko ikinä nähnyt mitään näin söpöä? Sitten oli pinssi packing boardilla. Ilmeisesti tämän pinssin läpimitta on 3,5, eli varmaan se 38 milliä, mä luulen. Sitten pehmeä magneetti. Tämmönen siis taipuvainen, mutta magneetti kuitenkin. Tarra. Tää on taas se joku 3 senttiä ehkä. Ja se oli paperia. Ja niin on tämä seuraavakin. Paperia 4,5 about. Tämäkin on vissiin paperi, tarra vielä. Pyöreä koko noin 6,5. Sitten menee jännäksi. Joo, ei, kyllä tämäkin on vielä paperia. Neliskanttinen. Noin 8 senttiä suurin piirtein. Tää oli joku neon tarra nimeltään. No neon värein. Ei kun toi on neon tietysti. Tää oli joku muu. No mut kuitenkin. Tarra, paperia, 7,5 senttiä, whatever. Tää oli sit neon tarra. Tää on nyt vissiin sitten se 7×10 senttiä. This is the size I want. Oh yeah. Se oli paperia. Sitten tulee vinyylitarra. Tää on kutakuinkin 8,5×10. Plektra. Ootko ikinä halunnut oman kustomoidun plektran? Sitten tässä oli tämmönen A5 vinyl sticker sheet. Eli valmiiksi. Sitten vaan täältä irrottelemaan. Nyt varmaan tarra ihmiset itkee, kun mä teen noin. Sitten mennään vähän eteenpäin. Oli näitä. Ai niin, täällä oli vielä yksi tämmönen sticker pack. Eli se tulee tämmöisessä pussissa. En nyt tiedä montako täällä on. Olisiko 3 ehkä. Mut kuitenkin tommonen sticker pack vielä. Yes. Sitten oli A6 postikortti. A6 flaikku, eli tää on vähän ohkaisempi kuin toi postikortti. Sitten on tämmönen greeting card. Muistivihko kierrätetystä paperista. Tai ainakin brown recycled board, ainakin nämä kannet on siis kierrätetty. Sitten oli jumalaton määrä erilaisia käyntikortteja. Täällä oli kierrätysmateriaalista oleva. Ihan nice, ihan nice. Sitten oli tämmöinen, missä oli pyöristetyt kulmat. Laminoitu näköjään. Sitten oli tämmöinen extra fancy spessu. Tää on siis monikerroksinen. Tässä on, mä en varmaan saa sitä näkymään tästä, mutta tässä on siis 3 kerrosta. Valkoinen kerros, välillä on pinkki kerros ja sitten on taas valkoinen kerros paperia. Super fancy ja tosi kova. Tätä ei saa hajalle millään. Heavyweight business card, silk finish. Laminated business card, matte finish. Eli verrattuna tuohon äskeiseen silkkiin. Niin, tää kiiltää, tää ei. Selvä. Sitten oli vielä recycled white.
ja Recycled Grey oli tämmöiset käyntikortit vielä. All right, se oli siinä.